Kaikki intervallinimet, joissa on S-kirjain, ovat joko pieniä tai suuria. Ja näitä ovat sekunti, terssi, seksti ja septimi. Ja kaikki S-kirjaimen sisältävät intervallinimet, juuri nämä 4, ovat aina suuria duuriasteikossa. Eli kuvitellaanpa C-duuriasteikko ja löydetään sieltä sekunti, niin se on heti se seuraava sävel. Eli tämä intervallinimi olisi suuri sekunti. Jos ajatellaan perussäveltä sen duurin sävellajina, niin siitä 3. sävel on terssi. Ja C-duurissa on E-sävel, joka on tällainen suuri terssi, koska se on duurisävellajissa oleva intervalli, jonka nimessä on S-kirjain. Muita sekunnin ja terssin lisäksi ovat seksti ja septimi, ja seksti löytyy sieltä 6. sävelen kohdalta. Eli intervallin nimihän kertoo sen välimatkan 2 sävelen välillä, eikä sävellaji niinkään tarvitse olla se, mikä se alin sävel on. Kyllähän intervalleja on paljon muuallakin musiikissa kuin perussävelen ja jonkun muun sävelen välissä. Eli tämä on vaan tapa hahmottaa se intervallin laatu ja nimi ajattelemalla perussävel sen sävellajin nimeksi. Eli etsitään sieltä sävellajin sisältä, löytyykö sellainen sävel. Esimerkiksi tämä sävel. Olisiko tämän nimisessä sävellajissa tätä säveltä? Eli ajatellaan perussäveltä nyt sen sävellajin nimenä. Tämä helpottaa mun mielestä näissä intervalliajatteluissa ja niiden laadun määrittämisessä. Eli esimerkiksi C-duurissa, niin jos olisikin tällainen intervalli, niin mietitään, onko tämä sävel C-duurissa. Eihän siellä ole mustia koskettimia, joten ei ole ylennyksiä ja alennuksia, joten tämä on pakko olla joku pieni intervalli, koska duurissa on vain suuria intervalleja. Eli suuri seksti on pudotettu puolikkailla alaspäin, niin siitä tulee pieni seksti. Eli näin sävellajin miettiminen intervallien yhteydessä on mun mielestä niin järkevää, koska se nopeuttaa sitä intervallinimen ja laadun löytämistä. Ajatellaan, että onko tietyssä sävellajissa se sävel, niin sitten voidaan helposti laskea monesko sävel se on. Esimerkiksi F-duuri. Onko siellä tällainen sävel? Muistetaan sävellajin runot, eli etumerkit toisin sanoen, eli Gideon, David, Atmi ja Eeva ja niin edespäin, ja sitten alennusmerkkien puolelta fiksusta boksista esiin astui ja niin edelleen. Eli sitten voidaankin laskea suoraan siitä fiksusta. Eli siellähän on yksi alennus ja se sitten moni on jo niin paljon harjoitellut, että tietää, että se on tämä alennettu H eli BB. B-flat.
Okei. Ja siellähän on tämä sävel. Ja silloin se on duuriasteikon mukainen seksti, eli major sixth, eli englannin kielessä se sanottaisiin suoraan, että se on duuriseksti. Ja sitten molli, eli pienet intervallit olisi minor, mutta pitää muistaa se, että se sekunti pysyy suurena myös mollissa. Esimerkiksi A-molli, asteikko, eli A-molli sävellaji, niin siitä voi miettiä, että mitkä intervallit olisi pieniä tai suuria, eli mollissa olisi pelkästään pieniä, paitsi se yksi intervalli, eli sekunti, niin se on tuolla. Tämä intervalli on suuri sekunti. Eli muut S-kirjaimen sisältävät intervallin nimet ovat terssi, seksti ja septimi. Eli yhteensä siis 4 intervallia, jotka voi olla pieniä tai suuria. Vielä kerran sekunti, terssi, seksti ja septimi. Ne on joko pieniä tai suuria ja aina nämä kyseiset intervallit on suuria, jos ne löytyy duurisävellajista. Tämän takia on hyvä miettiä sävellajien kautta intervalleja. Eli ajattelee sen perussäveleksi sen alimman sävelen, niin tämän kautta voi olla helpompi nimetä se intervallin laatukin.